Peace and love. Yes. Morjesta. Morjesta vaan. Tai pöytää. Tai vittu mihinkä sen. En mä tiedä. Joo. No morjesta. Niin kuin näin. Joo, ei mitään. Joo. Yes. Perkele. Jeba. Mikä vittu patti tossa. Joo, ei mitään. Ja ajatuksia narulle ja tollasta. No. Tossahan mä niissä aikaisemmissa puhuin sitä, mikä mulla on niinku ollut toi, niinku, no tää kissanainen, tää ihastunut ja kyllä mä varmaan niinku ehkä jopa rakastunut häneen ja hänen kanssa ollaan vietetty sitten kuitenkin aikaa ja tolleen noin ja en mä tiedä, vittu mä en tiedä mikä siinä on, että mäkin on niinku kaikki niinku oikeastaan niinku yrittänyt sillä lailla, että niinku kaikki nämä satana suklaat ja kukat ja perkele kaikkea ja käyty mäkkärissä tollasta niinku, niin ei se, mä en tiedä mikä, sillä on joku helvetin lukko. Niinku tällainen lukko. Se antaa niinku, mä olisin kyllä kysynytkin siltä, että mikä sulla mikä se on niinku jännittää tai jotain, mutta kun se ei oikein niinku saa sanaa suustaan siinä. Helvetin kova niinku puhuu ja juttelee niinku, että niin sillä ja kaikkea näin, mutta se ei niinku, ja mä oon kyllä hänelle niinku tän niinku tuonut hyvin selvästi esiin, että olen kiinnostunut kyllä, että jos on vaan niinku siellä se niinku se satana Batmanin siellä, mutta en mä harmittaa vaan tolleen aika tolleen niinku helvetin niinku Timmi Mirri ja tolleen noin, niin se ei niinku, ei millään jumalauta. Mä oon niinku tehnyt vaikka minkälaisia jippoja. Et mä tarvisin kyllä nyt tähän niinku jonkun oikein niinku sellainen, joka on niinku oikein. Kyllä omasta mielestä mä kyllä tiedän aika vitu hyvin nämä asiat. Niin vähän vinkkejä tähän hommaan, että mitä tässä niinku pitää ruveta tekemään oikein. Tai olla tekemättä. Kumsaa. Jaha, mikä täällä tilanne? Täällä on hyvä tilanne, täällä ei tässä ole mitään. Energiajuomia. Se on tämmönenkin kundi, kun mäkin on, niin mun on pakko pitää niinku kondiksi noin niinku nää niinku nestetasapainot silleen tolleen. Niistähän mä oon jutellut, just mä otan tuohon jemmaa saatana. Niin, noista joulupukkihommista ja joulupukista. Kyllä mä puhun niistäkin niin lisää ja tälleen, mutta niin nyt tää otetaan tää niinku tää naishomma tähän. Että en mä tiedä, perkele, mä oon kyllä koettanut väkertää ja
tehdä ja vie, tuo, syöttää, juottaa, ihan vittu kaikki, mutta se niinku, se antaa niinku niinku ottaa niinku bebastkia ja tälleen näin. Ja noin ja sit niinku vähän niinku suudenta täällä. No mulla on nyt tää vittu hankala seittinaama saatan. Käänse niinku vittu. Mikä sanoo, että hei, että tästä vähän vaihtaa vittu. No miten mä nyt tässä vaihtelen mitään naamiota perkele, kun mä oon niinku alusta asti niinku hämis. Et en mä voi niinku ruveta mitään niinku perkele jotain joku tällainen huppu tässä, chorro vaikka, että se on helvetin kova. Niinku naisten mies zorro. Se on saatana pujoviiksi ja saatana miekat. Noin kato. Että se on kova kaveri kyllä vittu. Ja senkin kanssa niinku Zorron kanssa niinku ollaan kyllä vietetty iltaa, että ja vähän aamua ja vähän saatana 24/7 joskus, että kyllä siellä niinku, se on kova jätkä perkele, se hevosen kanssa se hero, eikö mikä vittu, ei hero, kun mustana minulla on hero perkele, tämä puhuu ihan mitä tuossa, jumalauta, herätys. niin on se hevonen. Mutta sekin perkele, se on joku helvetin, mikä helvetin ruuna. Tällainen, en mä niistä mitään vittu ymmärrä, mä lentelen vaan tuolla hypin seinille, mutta en tiedä. Täytyy nyt jotenkin helvetisti vaiva, se on ollut pitkä aikaa niin kuin sillä niin tapetilla tämän kissanaisen kanssa ollut. En mä tiedä, eikä se niinku, en tiedä, ei. Sitten mä kysyin niinku ihan suoraan, että niinku, mitä sitten sillä on joku vitun tunnelukko. Sillä on semmoinen tunnelukko siinä, kato, tommonen niinku naks. En tiedä mitä sen kanssa tekisi, helvetisti tekisi mieli sen kanssa vähän niinku hengailla vähän ja syvällisemmin ja tommosia niinku olla, että en tiedä mitä sen kanssa ruvetaan tekemään perkele. Tässä saa vähän vinkkejä jolta. Kyllä, vittuhan mulla on nyt silleen ollut noita daameja. Yeah. Yes. En tiedä. Täytyy nyt jotenkin, en mä tiedä. No, katsotaan mitä tää on, mutta siinä vaan semmonenkin tommonenkin helvetin hyvän näköinen tommonen kimma, niin kyllähän sillä niinku ottajia on. Et siellä on kyllä perkele jätkät, siellä no He-Man on siellä pyörinyt kanssa ja yrittänyt jotain, mutta ei se kissanainen on sanonut mulle, että ei hän niinku He-Manista perkele. Onhan se niinku helvetin lihaksekas se semmonen sporttinen jätkä tollanen, mutta ei se, en tiedä mitä se niinku ajattaa. Kyllä se tässä varmaan, mutta kun ei vitsi kovin, saatana kun se joku helvetin hulkki vie, niin siinä on perkele saunaillassa, kun mäkin oon ollut kiinnostunut, että joku hulkki vie vittu, niin siinä, en tiedä vittu. Tuleeko tuo nisset ja nasset, saatana. No kyllähän se nyt tietää. Saunaille siinä ja ollaan ja otetaan niinku bicheä ja tiukkaa vähän jumalauta ja niin kyllähän siinä niinku ruvetaan se. Mut kun se on meilläkin, kun on jerkkuu niinku oikeesti, niin sit on niinku, niin jerkkua on. Niin vittu kun sä oot, kato pikkusen niinku, siinä niinku yhteydetty vähän vittu tiukkaa siihen, kato perkele, niin vittu se menee kyllä,
Tämä menee herkästi yli. Kato, kun ethän sä niinku... Sitten jos on ihan freshi näin selvempää tolleen, niin eihän siinä ole niinku mitään. Vittu kun sä väät, sit siellä on se niinku tää naishomma. On se Jumala. Oi pyhä sylvi, saatana. Et kyllä siellä niinku, vittu mä sanon niinku, BUM! Se ei oo kato mitään ihan niinku, tämmösiä niinku päiväkotila, niinku vähän, se ei oo semmoista. Kun siellä kun vedetään jumalauta dunkkuun, niin huh. Ja niin, no, en tiedä. Mutta täytyy koittaa selvittää ja jotenkin pitäisi saada jotain, mitä sille kissalle. Mä oon kysynyt aika montakin kertaa, mutta en mä tiedä, ei se. Mä tiedä, saatana, mikä siinä on. Perkele. Tämmöstä. Tämmöisiä, ei nää nyt murheita on, mutta tällaisia ajatuksia. Morjes. Peace and love. Yes.